tervetuloa pitkästä aikaa tähän My Dayhin. Ja, tänään on siis lauantai-päivä ja mulla on semmonen juttu, että mä alan tässä valmistautumaan, sillä me mennään tänään mun miehen kanssa Jyväskylään ja siellä on Iran keikka. Mulla on tosiaan tämmönen valkoinen teepaita, jossa lukee vaaleanpunaisella Rai Rai Rai. Niin mä ajattelin, että on tämmönen Essensen Grape to See You, tämmönen vaaleanpunainen kynsilakka, niin tää sopisi hyvin sitten tähän värimaailmaan, missä on mustaa, valkoista ja vaaleanpunasta. Se tuleekin kivot näistä kynsistä. Jo eka kertaa tää vaaleanpunainen kynsilakka. Mulla siis on yksi toinenkin vaaleanpunainen, mutta se on aika vaalea, mutta tää on oikeasti tosi hyvä nyt. Näillä kelpaa lähteä keikalle. Esittelin vähän aikaa sitten tämän Rai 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 teepaidan, niin Iralta on siis tullut uusi biisi nimeltään Rai Rai Rai. Niin mä laitan tonne alas linkkiä musiikkivideoon ja Spotifyhin, niin päästä kuuntelemaan ja katsomaan musiikkivideon. Seuraavaksi vielä pientä ehostusta näihin kasvoihin ja sitten me aletaankin lähteä pian kohti Jyväskylää. Ja Tampereelta ajaa semmoset parisen tuntia. Sain tuossa meikattua ja pikkasen erilaisella näyttää nyt. Ja mä oon siis ollut aina huono meikkailemaan, että mä yleensä aina menen noin ihan ilman meikkiä tuolla, että mutta joo, näillä mennään tänään. Me lähdetään käymään tuossa Kolmen kulman ABC:llä, kun tarvii tankata vielä vähän autoa. Mites Niko, onko minkälaiset fiilikset? Ihan hyvä. Jes, hyvä juttu. Odotatko paljon Iran keikkaa? Joo. Me saavuttiin hetki sitten tänne Jyväskylään ja tultiin tämmöiseen paikkaan kuin Jyväskylän kebab ja pizzeria, niin tässä nyt syödään ja sitten lähdetään kohti popparia kävelemään. Mä otin kebab-salaatilla ja Niko otti kebab ranskalaisilla, niin mä näytän kohta vähän mitä ne näyttää. Siinä se ois. On kyllä tosi kova nälkä jo. Nikolla kebab ranskalaisella, hyvän kokoinen annos. Mites, onko nälkä? Joo. Tosi kiva päästä tässä syömään ja sitten pian sitten lähdetään kävelemään sinne poppariin. Jes, vihdoin. Tää on se meidän illan kohokohta, miksi me tänne Jyväskylään tultiin.
tossa 2 aamuyöllä ja pikkasen väsyttää tässä me käytiin hetki sitten hakemaan mulle vielä tosta kahvi mukaan tuolta Helmi-Simpukasta ja nyt tankattiin tässä vielä auto ja sitten kotia päin. Niin oli siis tosi ihanaa käydä Iran keikalla ja seuraavia keikkoja odotellessa. Me oltiin Nikon kanssa 5 paikkeilla aamulla takaisin kotona ja emme sitä oikein sen enempää kyennyt kuvaamaan videota, niin kävi sitten saman tien nukkumaan. Olen edelleen fiiliksissä Iran eilisestä keikasta ja voin sanoa, että meni kyllä jälleen kerran next level ja voin tosiaan suositella kyllä Iran keikkoja, että kannattaa mennä katsomaan. Kiitos kun katsoit tämän videon tänne asti ja mä koitan tosiaan tässä vähän aktivoitua enemmän tänne YouTuben puolelle ja jos kiinnostaa, niin mut löytää myös TikTokissa The Unschool, niin sinne tulee vielä aktiivisemmin videoita, niin siellä on kaikkea vähän musiikkiin liittyvää ja kitaran soittoa ja laulua ja nähdään taas seuraavalla videolla.